päivää. Tervetuloa MHC. Kuka sillä on mukana? Ihku. Joi, terve. Terve. Mikä sikä Ihku on? 1 vuotta 8 kuukautta. Laskujen mukaan on yli 18 kuukautta. Kyllä. Elikkä tää on ilmeisesti sama rotu kuin äsken. Kyllä. No, raita, no, niin sukulaisittakin. Valkoisiakin olemassa. Tääkin mun on outo rotu. Kiva olla niitten kanssa tänään. Hei tota, mä lähden heti koiran kanssa vähän lenkkiin. Elikkä tota, ota taluten irti kaulaimet, pidä kaulaimen alta kiinni. Ota taluten. Varosti sitten, että joo, tulla tosi joo, liian hypätä korkeen. Ei haittaa mitään. No, varotan, on itse selvästi tosiaan hammasta. Tota, mä annan tää patukan sulle. Sä vedät 2 kertaa maata pitkin, heität sen mulle, mä heitän sulle, elikkä pallotellaan no. Sitten. Kato mua silmiin, kun sä heitit. Niin se tulee suurin piirtein perille. Yleisesti ottaen kannattaa ehkä sitten heittää yläkautta, niin... Odota pieni hetki. Hyvä. Päästä koira irti 2 kertaa maata pitkin sun pallotelle. Joo, koira irti. Päästä vaan siitä niin. Joo, päästä. Thank you.
tulee, se voi lähteä tänne kuvaajien perässä haalata. Mene kyykkyyn ja kutsu iloisesti koiraa. Älä katso koiraa. Kutsu vaan. Hieno. Nyt kehu. Nyt on lottovoitto. Nyt on champion. Hyvä. Nyt ota koiraa sun tästä. Hyvä tänne. Puolelta takas sukella pikkusen kainalossa, mutta varo, ettei kosko siihen halki. Peipos päivälenkki, ole hyvä. Tämä menee mistä itse haluat. Käsi itse takas. Hyvä, ja voit ottaa kiinni. Hyvä, ja sitten toinen päiväleikki vielä, ja minä saanko vastaan. Hyvä, jatketaan kohti rannanalaista. Hyvä, kehu koira, kehu, valtava!
ehkä se. Aaveet alkaa. Siihen epäsukuva.
jää niinku siihen leluun niin kiinni. Että olisi pitänyt laittaa silleen, niin kuin tuossa mä oman lelunkaan teen, että no niin, ja loppu ja palppa, tää menee pois. Niin sehän jäi vaan sit etsimään sitä. Meni siinä mielessä vähän. Siinä mä oon vähän yllättynyt, että se ei lähtenyt sen perään. Toisaalta se ei myöskään saalista eläimiä sit itse mielessä. Joo. Niin en mä siinä mielessä oo yllättynyt, että se ei lähtenyt. Joo. Sillä olisi siinä toisessa ollut mahdollisuus ollut, joo. Lähteä, jos se olisi lähtenyt. Se oli jo käynyt siellä katsoa, että se ei ole mikään. Se oli kuollut. Niin. Kyllä. Mutta muuten oli oma koira mukana. Suurin piirtein, joo. Ehkä vähän tämä kuumuus vei, tai aika paljonkin varmaan jonkun verran vaikutti. Joo, kyllä tänään on pikkusen varmaan reaktiota pienentänyt. Vähän rauhallisempaa. Joo. Niin. Eli jos lähdetään koiran sosiaalisuudesta, se tulee vierasta ihmistä, kun se saa itse tervehtiä, niin se tulee tervehtimään, mutta se ei halua lähteä sun luota pois. Mamman tyttö. Se näkyy tässä että ei sitten väkisin ruvettu vetämään. Käsittelyssä se pikkusen väistää, mutta niin silloin kun se niin kun itse saa toimia, niin se on ihan sosiaalinen koira. Ja mamman läheisyys on sille tärkeää. Kyllä. Sitten uteliaisuus, aina kun jotain tapahtuu, no se etäleikki tai se viehy, sitä ei tänään nähty, mutta sitten tuonne, se lähtee suoraan, sieltä löytyy uteliaisuutta, lähtee suoraan sinne, kun leikkivä ihminen menee piiloon, niin se menee suoraan sinne piilolle. Kun se pelästyy, niin se tarvii sun tukea, eli se tarvii sun kutsuja sinne haalarille. Mutta ääniherkkyys oli sitten taas helpompi, että sä vähän lähestyt laitetta, niin silloin se käy sitä nuuskasemassa. Ja samaten uteliaisuutta riti aaveille. Että ainoastaan silloin, kun et varmaan se pelästyminen oli sitten isompaa haalarilla. Siitä. Ja silloin se tarvii tukea. Pelot, me peloteltiin tuosta haalarista eteenpäin. Ja haalarilla ja ääniherkkyydellä pelkoreaktio oli niin, että se ei käännä katsettaan pois siitä aiheuttajasta. Sen takapää liikkuu ja väistää. Että se on semmoinen elonjäämisreaktio, että ei suin ja surmin jää niin kuin alle. Silloin kun se pelon aiheuttaja lähestyy hitaammin, niin silloin se ei pelästy, pelkoa vähemmän. Joo. Mutta jonkun verran sitä kuitenkin siinä oli, että sitten kun se reagoi niihin, kun ne tuli lähemmäksi, sitten alkoi se haukkuminen ja sitten se vähän siirtyi kauemmaksi. Mutta ei niin paljon, niin kuin, että vähemmän oli pelkoa aaveilla kuin noilla nopeammilla laitteilla. Aggressiot. Se esittää sitä haukkumista, mutta siitä jää kaikki muut aggressiomerkit niin pois. Et se on enempi vähän semmoista hälyä, että mamma huomaathan, tule auttamaan. Et ei merkitty sille aggressioita, vaikka sitä haukkumista siellä esiintyi. Jäljelle jäävät reaktiot, niin se haalari oli sille selvästi pahempi tänään, koska siinä oli hieman näky. Niissä ohituksissa, kun mentiin samaan suuntaan kuin silloin, kun se haalari nousi, niin siinä oli vähän luettavissa semmoista pientä varovaisuutta. Takaisin tullessa sitä ei näkynyt, sehän meni jo toiselta puolelta. Mutta sitten ääniherkkyys oli, että se oli nollannut itsensä siihen, kun se oli tutustunut, vaikka se siinä nopeasti tutustui siihen laitteeseen. Että joissakin isoissa tilanteissa, jos koira pelästyy pahasti, niin sun kannattaa muistaa palauttaa se kunnolla. Antaa omaa tukea, koska sitä se koira tarvitsee. Leikki alussa ja lopussa. Sillä kuvataan, että jääkö tästä radasta kuormaa sille koiralle. Niin tämä leikkihän oli tosi voimakas siinä alussa ja se oli ihan yhtä voimakas lopussa. Se muutos, mikä näkyi, niin se sai paremman otteen siinä alun leikkimisessä, kun heitettiin se lelu. Tarttumisesta sanotaan, että se on koiralla perinnöllinen ominaisuus. Ja siinä aluksi se sai hyvän otteen ja se pysyi siellä kulmahampaiden takana se lelu ja se oli silloin täydellä suulla. Tässä viimeisessä se tarttuminen sitten se oli vähän varovaisempi. Ja sitten se esitti kyllä tarttumista myös vieraan ihmisen kanssa leikkiessä, mutta siinä sitten vähän eli se ote. Muut tarttumiset olisi voinut tapahtua takaa, jossa sitä ei tullut. Ja se leikki
siinä ihan aluksi, kun se meni sinne etäleikille, niin sillä oli ote siitä patukasta, kun se tuli siihen keskilinjalle, mutta sitten jossain vaiheessa tipahti. Joo, se alkoi käyttää sen. Se piti ruveta haukkumaan. Niin. Piti pylly pystyssä olla siellä, että no leikitään sitten, kun niin, sanot, että leikitään. Että siinä oli sitten ne tarttumiset, mitä nähtiin tänään. Laukauksista ei ollut mitään. Se oli sekä leikkimisessä että sit siinä passiivisessa osuudessa, niin se ei välittänyt ampumisesta. Sitten aktiviteettitaso, joka kuvastaa koiran hermorakennetta, että vaikka se oli muissakin osioissa hyvinkin nilkkaan oloinen, niin sinnehän se rauhoittui ihan paikalleen, että se seisoi paikallansa siellä. Kysyttävää olisiko? Ei oikeastaan. Niin. Onko kaivakin sulle tuttu? joo, on. Silleen, että ymmärrän suurin piirtein. Joo, mitä takana, on, takana lukee ja sitten jos ne eroaa näistä meidän rukseista, niin muistat, että ykkönen on lievin ja vitonen on voimakkain sille asialle, mitä kysytään. Joo. Ei ole oikeita eikä vääriä rukseja. Joo. Että niin. Lähinnä, tai mielenkiinnosta silleen, kun mä en ole aikaisempi, mä oon kaikki koirien luonne testannut, mutta en ole yhtään MHB ottanut. Kyllä. Tämä oli nyt eka, mitä oli mahdollisuus, niin mä ihan mielenkiintoista sitten aion viedä myös niin oikeaan. Ja sehän kertoo sitten koirasta vähän erilaisia niin, asioita. Niin kertoo, ja sitten kun se on aikuisempi, niin se on vielä lihakasta. Ja sitten Murea on tänään mun mielestä kaksi kuvattu, tai niin kuin siellä on toinen, niin varmasti löytyy sitten koiranetistä näitä muita. On, siellä on jo kuvattu, ja Ruotsissa niitä on kuvattu tosi paljon. Joo. Että ne on siellä on kasvattaja hyviä. Onneksi olkaa. Kiitoksia. Tämä oli koiran kohdalla. Tämä oli hauskaa. Niin, ainutlaatuinen kokemus. Se oli ihan superhauska se ja omituinen se leikki siellä, kun niin pylly pystyi. Aineksi pysähtyi, niin ihkukin pysähtyi. Ja oli pylly pystyi silleen, no, jatka. Joo, sitten se taas pomppi, niin tämä aukko pomppi. Joo. Joo, ja se kuvataankin siinä, että se haasto myös passiivista leikkimää. Leikki on tämän koiran moottori. Kyllä on, joo. On. Kiitoksia.